Tchadam! Rahapodin jakso 348 ja sehän on Ferrari-luku se. Eli nyt olisi laatu tiedossa. Harvinaista on, laatua. Kyllä. Ja niin kuin tiedätte, kun istumme tällä puolella laitaan, niin se tarkoittaa sitä, että meillä on vieras täällä tänään. Taas. Taas. Me vähän tukeudutaan nyt meitä fiksumpia ja osaavimpiin tahoihin. Ja tällä kertaa maan mainio Aleksav Heurliin. Tervetuloa. Kiitos, kiitos aloitetaan ihan samalla tavalla kuin kaikki muidenkin kanssa. Eli kerro vähän, kuka sä oot ja mistä sä tuot. Ja saa aloittaa ihan sieltä, että missä on syntynyt, jos haluaa. No aloitetaan <laughs> ehkä taas turasta, mutta olen tässä viimeiset kymmenisen vuotta tehnyt taloustoimittajan hommia. Talous ja talous- ja kauppalehdessä piipahdin hetki aikaa finanssialan puolella mandaattomiviestintäpäällikkönä ja nyt sitten viimeiset, mitä kohta kolme vuotta ollut Hesarilla HS-visiossa. Seuraa markkinoita, sijoittamisen ilmiöitä, mitä ikinä aika laveesti, että aina kun raha liikkuu Suomessa, niin mua kiinnostaa. Että. Juuri näin. Ja tälle tutkivana journalistina, tämmöisen uuden ajan Hannu Karpona, pöyhit sieltä tota, tunkiosta yrität löytää. Se on siinä mielenkiintoinen juttu, mitä tuoda lukijoille, niinkö? No totta kai. Siis me, toki meillä on erikseen vielä sitten ihan tutkiva tiimi, jotka tekee. Niistä me ei kukaan ole kuullut mitään. Ei. Että, että ei. siinä mielessä, niin, niin totta, meille mm. se käy uh -huh. nyt tässä niin kuin, he, niin kuin HS Vision niin kuin ainoasta tutkivasta, aidosti tutkivasta. Johdasta. No ei nyt sentään, mutta tota. Kiitos. Otetaan kehut vastaan, jos niitä on. Hyvä. No missä vaiheessa tämmöiset talousaheet rupesivat kiinnostaa sinua? Oliko se silleen, että pikkupoikana kuuntelit rahapodia tota, no stopina ja <laughs> siitä päätit, että tällä on niin vanhoja olla. Ei kamaa. Toki <laughs> rahapodilla oli ollut <oleellinen> raali mun <laughs> ajattelun kehityksessä, mutta tota, mä olin valtsikas opiskelijana ja, ja silloin mä itse asiassa opiskelin politiikkaa ja sitten siinä opiskelujen varrella alkoi tuntua, että itse asiassa politiikkaa ei kiinnosta kauheastikaan yhtään Mua, niin se ei ollut, se ei ollut sillä hirveän edellä, hirveän siellä opiskella sitä, mutta tota, sitten koko ajan enemmän vähän sinne talouspuolella sitä mun kiinnostuksen kohta. Eli rahaan, eli rahapolitiikkaan. Se yhdistit nämä kaksi asiaa jotenkin sujuvasti. Ihan niinkä? hyvä haku, joo. Ehkä se näin meni. Joo, ja, ja tota, no, niin yleensä kun sä kirjoitat, niin nyt varsinkin viime aikoina sulla on ollut hyvää settiä, niin, niin yleensä niin, niin, tota, jotkut muut joutuu sitten vastailemaan kiperin kysymyksiin ja, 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 näin. Ja sehän on niin kun, mitä parhainta journalismia siinä mielessä, että, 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 tota, että ylipäätänsä niin löytää epäkohtia. Tähän ei ole siis kiusaamista itsensä takia, vaan sen, kysehän on siitä, että etsit epäkohtia yhteiskunnasta ja tuot ne päivänvaloon. No ja, pa parhaimmillaan näin, ainakin niin. silloin kun se homma onnistuu. No niin mä sen mielään kuitenkin, mutta että, niin, niin, tota, mikä on tämä sun prosessi, Et mistä, miten ihmeessä sä keksit uusia aiheita. mistä ne tulee? Et, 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 et. Onko sulla jotain syväkurkkoja ympäri kaupunkia vai miten tämä menee? No, ei, toki toimittaja, joku vanha viisaus on, että et, toimittaja yhtä hyvä kuin se lähtee. <laughs> mutta toki parhaat ideat yleensä ei niitä yksin kammiossa kehitä, vaan kun käy launaalla juttelee ja tapaa ihmisiä, niin siinä yleensä viisastuja tulee ideoita vähintään siitä, että et, ihmiset ihmettelevät, että miksi joku asia menee näin ja näin. Ja sitten miettii, että no, en mä osaa sanoa, mutta Selvitetään ja niin edelleen. Useimmiten noin, toki kyllä, mä nyt seuraan vähän liiankin lähdet markkinoita. Tänäänkin aamulla avasin heti Investing.comin. Ei ollut Nordnet-appi, vaan Investing.comin appi jonka tuota, tsiikasi, että missä jenkkifutuurit menee ja näin. Jaa. Eihän, eihän sitten nyt kursseja tuijottamaan mitään hirveää kansaa kiihottavia, sillä laajaa yleisöä kiinnostavia juttuja tota, yleensä tulee, mutta se on vähän sellainen lifestyle, että kun kerran sijoittajan silmiä on oppinut katsoa maailmaa, niin, niin kyllähän se pysyy silloin. Jos se voi olla, ne jutut, että tänään osakekurssit nousee ja tänään ne laskee, niin ehkä sen tota, tuhannen päivän jälkeen niin, niin lukijat on vähän kaikonut. Ei, mutta kyllä mä niitäkin juttuja on kirjoittanut aika paljon ja kirjoitan välillä edelleen. toki on, silläkin on ihan oikea arvo, että päivittäin uutisoidaan, mitä tapahtuu maailmassa, mutta toki sitten usein eniten puhetta ja puhetta ja, ja lukijoita keräävät jutut on vähän erilaisia. Yes. Ehkä vähän samanlainen prosessi kuin meillä, että mekin saadaan faksilla meidän kuulijoilta näitä vinkkejä. Eihän me oikeasti mitään kahdestaan keksittäisi Martinin Ei. kanssa. Sitten että me tota... puoli tuntia ja tullaan viisaaksi ja sitten se kaikki tietämys niin laagista nauhalle ja, ja, ja sitten tota, e, mielikuva siitä, että me tiedetään jotain jostain, niin siis se on niin se betonoitu. Mutta aiheeksi yleensä valikoituu sellaiset, mitkä kiinnostaa iso määrää porukkaa tai siellä pyörii isoja numeroita. Ja tänään, Joo. sen takia, että me ollaan kutsuttu sinut tänne kunniavieraaksi tälle jakkaralle, niin meillä on isoja numeroita tässä tarjolla kansalle. Joo. Ja tota, pidemmittä puhetta, niin haluaisitteko te nyt käydä läpi, että mikä on tämä juttu, mikä on nyt noussut koko kansakunnan tapetille? Tämmöinen salane asia, mistä on liian kauan vaiettu. <hysy> Moni on sitä ihmetellyt, mutta sä oot sen tuonut päivän valoon. Tota, tämä voi eskaloitua vaikka mihin tästä eteenpäin, niin tota, miten me tätä lähdetään keri auki nyt? Joo, eli jos mä vähän vielä ja, tota, alustan, niin, niin tota, tässä täs meillä just tässä käytävillä, kun juteltiin, niin alkoi tuntua siltä, että tässä on niin missä hävittiin niinku tolkuton ra rahaa, niin, niin tää, se jää kakkoseksi tässä tämän, tämän tota, aiheen e edessä. E toivottavasti ei näin, mutta tota, e tosiaan se kirjoitit HS Vision Hesariin jutun siitä, että, että Suomen, Suomen valtionkonttorin johdonnaispositioissa niin, on, on satojen miljoonien eurojen vakuusvaatteet päällä ja siis toisin sanoen tappiot päällä. Ja, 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 ja sitten kun mä tulin soittaneeksi sulle, tai miten päin se nyt oli, niin, niin kun, tota, vähän, niin, niin mä vedin sen johtopäätöksen, että ei, että kyllä ne, ne tappiot on tällä hetkellä markkina-arvoon verrattuna niin, niin 7 miljardin luokkaa. Mutta mut jos me aloitetaan siitä, niin kerro tästä jutusta vähän niin kuin alustusta ja, ja tota siitä, että miten sä niin kuin ylipäätänsä keksit, että niin kuin näitähän olisi, pitäisi nyt katsoa mm. ja, ja tota, <coughs> mikä tämä havainto varsinaisesti on. Joo, Joo eli niin, juttu käsitteli valtion velanhallintastrategiaa, joka voi kuulostaa hirveän kuivakalta, mutta kyllä. Ta, se on, kyse on valtavista summista ja meidän yhteisistä rahoista, joten se on niin kuin, jo itse asiassa aika oleellista sekkaa, että miten se toimii. Mä en sinällään ihan ensimmäisenä kertonut sitä, että mikä on valtion velanhallintastrategia. Kyllä sitten on niin kuin vuosien varrella muutamaan kertaa sanottu, että Suomi suosii tässä velanotossa lyhyt, lyhyitä vaihtuvakorkoisia lainoja, mutta sitten se on aina ne jutut ainakin, mitä mä oon nähnyt, niin siinä on sitten otettu valtiovarainministeriöstä virkamies perustelee, että no että tämmöinen historia tällöin ja tämmöinen niin ylätasolla kuvattu se homma. Mutta sitten tässä nyt tietysti kun korot on noussut viimeisen kahden vuoden aikana niin ihan järkyttävän, niin kuin melkein pysty suoraan ylöspäin. Ja niin kuin Hölmöki ihminen ymmärtää, että jos on vaihtuvaa korkosta lainaa ja korot nousee, niin se ei ole mitenkään ideaaliyhdistelmä. Ja, ja sitten tässä vuoden mittaan, tämän vuoden aikana useampikin tyyppi sitten tullut ihmettä, että, et, hei, et, kun kaik, niin kuin on yleisesti julkisesti jotenkin tiedossa, että tämä on tämä valtion että suositaan niitä lyhyitä ja korot noussut, niin kuinka paljon siellä on tullut turpaa niin sanotusti. Ne. ja, ja mietin, olisin pyöri pöydällä se jonkun aikaa ja sitten jonkun tyypin kanssa mä kävin sitä läpi ja sitten mä tajusin, että, niin, että, mitä se on käytännössä tarkoittanut, kun valtio tosiaan näillä ja. swappaa niitä kiinteitä korkoja vaihtuva korkoiseksi. Joo, eli, eli niin kuin lyhyt tällainen niin kuin välikommentti, eli siis valtio, kun tosiaan rahoittaa toimintaansa ottamalla velkaa, niin se laskee liike, liikkeelle erimittaisia lainapapereita, tällaisia niin kuin minä olen sinulle auki rahaa, tyyppisiä lainapapereita, jossa on, jos ne on yli vuoden mittaisia, niin niissä on nämä lainat, niin niissä on sitten tyypillisesti jonkunnäköinen kuponkikorko, Tarkoittaa sitä, että valtio lupaa maksaa sen tietyn, tietyn tota noin, niin, ä, korkoprosentin siitä. Se voi olla markkinatason korko tai se voi alittaa tai ylittää, se on ihan sää ja sama, koska se laina niin kuin korkoineen hinnoitellaan sitten markkinoilla joka tapauksessa. Ja, ja, tota, ja tyypillisesti, jos valtio laskee tällaisen laina liikenteeseen, niin sitten se korkokustannus on, mikä se on. Ja, ja sitä lainasta saa sen määrän rahaa, kuin mitä markkinat katsoo, että siitä saa. No. Et jos jos niin kuin, helpommillaan näin, että jos se kuponki on täysin markkinaehtoisella tasolla, niin käytännössä Valtio saa sen lainan nimellisarvon itselleen. Ja kun, niin kuin kun ne, kun ne, kun ne niin kuin antaa, tai ottaa sen lainan, niin ne saa sen lainan nimellisarvon itselleen. Jos se korko on alempi kuin markkinakorko vastaavalle äh, lainajalle, niin ne ei saa ihan sitä nimellisarvoa itselleen. Ne saa jo, jo niin kuin huomattavasti vähemmän, 90 prosenttia siitä tai mitä ikinä. Jos se korko on korkeampi, niin ne saa enemmän kuin sen lainan nimellisarvon itselleen ja, ja sillä hyvä. Ja sitten se kun niillä on se laina laskettuna liikenteeseen, niin se tarkoittaa sitä, että ne sitten maksaa sitä kuponkikorkoa niille, jotka on lainannut valtiolle rahaa. Eli siis ihan konkreettisesti niin kuin pistelee maksuun korkomaksuja. Ja kun se laina on laskettu liikenteeseen, niin, niin siitä hetkestä eteenpäin, niin, niin periaatteessa tiedetään, kun valtio lainaa tällä tavalla, niin se, se korko on käytännössä valtiolle kiinteä. Ja, ja, jopa, nyt, ja nyt ei. sitten niin, niin tota, jostain syystä Suomen velanhallintastrategia, joka on vuodelta 2005, niin siellä on päätetty, että, että tota, muutetaan osa näistä valtionlainoista vaihtuvakorkoisiksi, mikä on ollut siis aivan loistava strategia ylipäätään, kun korkotaso on tullut tonttiin niin kuin se on tehnyt. Yes, just näin. Näin. Tällainen mahdollisimman lyhyt Mä sanon vielä välikommenttina tässä, että jopa minä ehkä tämän viimeisen parin vuoden aikana on ihmetellyt, että sieltä tulee eka ministeri Saarikko, valtiovarainministeri, kertomaan, että Suomen valtion korkokulut, ne on kovassa nousussa nyt, että, tota, että ne oli alle miljardia, nyt no kaksi miljardia, ennustetaan kolme miljardia, jopa neljä miljardia en jäänyt miettimään sitä sen pidemmäksi aikaa, että no, jopa on kova nousu. Liittyykö tämä siihen, että me otettiin 10 miljardia aina vuosittain lisää lainaa. Johtuuko se siitä? Mutta Alex, sä et pysähtynyt tämmöisen sitten tota, niin kuin normaali ihminen, että tota, no, otetaan annettuna tämä. Just näin. Vaan sä otit sen sun talikon esiin ja lähet pöyhimään sitä kasaa. Mitä se pitää sisällään? Ja sitten sieltä tuli vastaan näitä johdannaisia, että hei johdannaiset, mitä ihmettä, Eikö tämä nyt kiinteät lainaa, mitä Suomen valtio pistää mm mitä ihmettä? Sit sä, oliko se ensimmäinen juttu, mihin sä törmäsit, oli nämä johdannaiset? Joo, ja siis se, kun mä kävin jonkun kanssa sen läpi, niin sitten mä tosiaan tajusin, että, että, silloin esimerkiksi vuonna 2020, kun korot oli siellä niin kuin syvällä miinuksen puolella, aivan, niin kuin ennen, niin, aivan ennen markkinatilanne, niin käytännössä se tarkoitti tämä johdannaisten käyttö val valtiovelan tapauksessa sitä, että valtio laski niin kuin 10 vuotisen kymmenvuotisen velan liikkeen. Ja se korko oli Mi, muistaakseni miinus 0,4 prossaa. Sitä valtio saisi miljardia euroa. Mm. Eli miljardia euroa, ja sijoittajat käytännössä maksoi neljä niin miljoonaa vuosittain siitä, että he saivat lainata Suomen valtiolta. Kuulostaa aika hyvältä diililtä. No, se niin? kuulostaa no, kyllä ne jopa, ne. jopa uskomattoman hyvältä diililtä. Hmm. Ja sitten sama aikaa, kun Suomi saa sen lainausmerkeissä täydellisen diilin, niin ö, tämä velanhallintastrategia pakotti, virkamiehet tekemään niin, että. Lainausmerkeissä pakotti. No joo, voidaan mennä, on sallittu, No mut joo, joo, mutta mennään kohta ehkä siihen. Mutta kuitenkin he, no, Virkamiehet noudattivat sääntöjään, määräyksiään, vaihtavat tämänkin täydellisen tuotteen vaihtuvakorkoiseksi. Lyhyt, niin kuin, ei ehkä täysin, mutta isoilta osin. Joo. Ja se on niin kuin, et, vähän niin kuin, että saisi täydellisen tuotteen käsiin saattaa vasaran kä käteen ja paukuttaa. Vähän mm. raflaava niin kuin, rinnastus, mutta mm. jotenkin siinä niin kuin olisi kiva tietää, että, että mitä, sillä, mitä sillä hetkellä sen virkamiehen päässä tai koko virkakoneiston päässä on liikkunut, kun tämä, tämä no. diili tehtiin. Eli, eli siis tosiaan 2020 korko oli miinuksella. Valtio olisi saanut kiinteänkorkoisesti varmaa niin tuloa siitä, että ne ottaa lainaa. Ja sitten ne kuitenkin päätti vaihtaa sen kiinteänkorkoisen negatiivisen koron vaihtovakorkoiseksi. Ja sitten kaboom. Mm. Korot lähti niin kuin poik historiallisen jyrkkään nousuun. Yes. Ja, ja, tota, ja, ja nyt kun ne oli sitten niin kuin vaihtanut tämän, tämän tota kyseisen lainan kiinteän negatiivisen koron korkoiseksi, niin se totta kai tarkoittaa, että kun korot lähtee nousuun, niin ne joutuu alkaa maksaa tästä niin kuin lainottajille tai itse asiassa sopimuksen vastapuolelle. Just näin. Ja tota, tosiaan kyse, vaikka tästä nyt nostettiin yksi, tämä vuonna 2020 tehty emissio tota, tapetille, niin tämä nyt on vain esimerkki, se, se niin kuin että se, mulle havainnollisti se, että, onko tässä touhus nyt ihan hirveästi jälkeen. Oliko se siis niin oikeasti se, se vuotinen laina ja oliko se oikeasti se 0,4 yes. prosenttia negatiivinen Kyllä. se korko? Joo, ne Eli niin. siis, tämä ei, niin ei, ole vain tällainen niin hatusta hetetty juttu, vaan tämä on siis ihan konkreettinen oikea valtiolaina. Yes. ja tää on niin josta maksettiin miinus 0,4 niin korkoa yes. valtiolle. valtiolla. Joo, ja tämä on niin kuin, sieltä valtiokonttorisivuilta näkee ne kaikki emissiot. Tämä on sieltä niin äärimmäisimmästä päästä esimerkki. Okei, okay. mutta silti. Just näin. Jotenkin tuntuu, että henkilökohtaisesti, jos minä olisin ollut siellä valtiokonttorissa, vaikka mä olisin ollut ihan ruohonjuuritasolla, mä olisin nostanut sitä mun pikkusormeen pystyyn ja ehkä kysynyt sieltä vähän niin kuin niitä vanhemmilta, että hetken, mitä jos me nyt tehtäisiin sillä tavalla, että nyt, ei nyt, tehdä. Nyt, nyt, kun me oikeasti se rahavirtaan toiseen suuntaan, mitä jos me pistettäisiin yeah. vaikka ihan hirveä määrä lainaa ulos, otettaisiin vaikka niitä vanhoja huononpiehtoisia lainoja, kun tällä hetkellä tota nollakorkoisina, että se, se aikasiirto näillä velakustannuksilla. Yes. Se on nolla. mutta oltaisiin voitu ne deletoida, pistää nyt optimaalista lainaa seuraavaksi kymmeneksi, kolmeksikymmeneksi, viideksikymmeneksi, sadaksi vuodeksi ulos. Sillä tavalla ihan kokonaan niin kuin muuttaa tämä. Ja ehkä siellä pikkusormi nousi ylös, mutta sen jälkeen sieltä tuli karttakeppi joltain tuota että hei, meillä on tämä, mikä se oli? Valtion velanhallintastrategia. Onko tämä se niin kuin dokumentti, se tota kaiken kattava dokumentti? Kyllä, joka ja, ja tästä on No joo, ja mä en niin kuin mä ennemmin ehkä suuntaisin katseen sinne valtiovarainministeriöön, mistä tämä strategia ja se määräys on tehty. Että valtiokonttori on ministeriön alainen virasto ja, ja niin kuin se, mitä mä nyt paitsi tunnen Suomen virkamieskuntaa, niin he ovat niin kuin he haluavat noudattaa niitä sääntöjä mieluummin niin päin kuin että Ottakai. joku lähtee niin kuin spekuloimaan. Että sehän nyt olisi mun mielestä viimeinen niin kuin pisara, että yhtäkkiä virkamiehet alkavat leikkiä hedge ilman mitään sääntöjä. <laughs> no Siinä se, ei kävisi niin kuin kyllä, hyvin. No, se täytyy myöntää, että se olisi kyllä niin kuin pahin mahdollinen skenaario, mutta siis valtion velanhallinta on vuodelta 2005, siis niin kuin aikaa ennen negatiivisia korkoja, aikaa ennen finanssikriisiä, ja, ja sinänsä, niin, niin mä tykkään siitä, että jos tehdään strategioita, niin se ei vaihdu kerran viikossa. Että se on niin kuin siinä mielessä ihan ok. Velhanhanhan tämä strategia vuodelta 2005, niin, niin siinä on niin lyhykäisyydessään niin painotetaan sitä, että hei, että koska korkokäppöörä lähtökohtaisesti on nousujohteinen, eli se tarkoittaa sitä, että lyhyet korot on eh, matalampia kuin pitkät korot, niin, niin rahoitetaan. Sitä niin kuin Suomen valtion toimintaa, kun otetaan sitä velkaa, niin käytetään niitä lyhyen koron instrumentteja. Yes. Ja, ja, ja sitten toisaalta, jotta ei valtio joko, joka vuosi joutuisi niin kuin uudelleen rahattamaan hirveän läjän rahaa, niin, niin tota, ne laskee liikenteeseen niin kuin, pide, pidempiä korkolappoja, mutta ottaa sitten tällaisten swap-sopimusten avulla Tällaista niin lyhemmän koron, matalampaa koron päätä niin kuin käyttöön. Ja, ja, ja siis tähän on ollut aivan loistava strategia tässä niin korkoalamäessä, mikä ollaan nähty viimeiset 18 vuotta. Yes. Tai siis oikeastaan 15 vuotta, joka 2000. Niin, jos ottaa 2000. pidemmän perspektiivin, niin sehän korot on tullut 80-luvulta lähtien alas jo. aina viime vuosien mutta Koko tämän strategian ajan, 2005 lähtien, niin voi sanoa, että korot on tullut systemaattisesti alas aina tähän. Okei, viime eli, eli tästä peukku ylös. Tämä on ollut hyvä juttu siis sinänsä, eikö niin? Joo, kyllä, mutta toki niin kuin, sit voidaan miettiä, että eihän sitä strategiaa luotu alkuaan sen takia, että joku olisi virkakoneistossa nähnyt, että hei, korot tulee kohta alas. Niin, Vaan, ei. Se... ei, ei. ei, ei. Ja, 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 ja siinä mielessä se logiikka on edelleen pitää, että koska se korkokäppyrä on sellainen, että niin kuin vuoden mittaiset lainat on, on jossain ja sitten kolmen vuoden mittaiset lainat on jossain vähän korkeammalla ja viiden vuoden mittaiset lainat on vielä vähän korkeammalla ja sitten kymmenen vuotina vielä vähän korkeammalla, kolmekymppinen korkeimmillaan. Tavallisesti siis nouseva korkokäppörä, niin se, se perustrategia on ollut se, että käytetään, hyödynnetään sitä lyhyempien lainojen matalampaa korkoa tässä kuviossa. Ja, ja siis sehän on niin kuin, totta, että niin kauan kuin on nouseva, niin Tämä pelittää. Ja, ja sanotaan nyt tässä rahapolissa, kun me yritetään olla kuitenkin objektiivisia, niin, niin todetaan, että tämä on mun ihan fiksu strategia, eikö niin? Ja se on ollut varsin fiksu ja toimiva tässä, kun korot on tullut alas, koska se tarkoittaa sitä, että koko ajan on vaihdettu pienempään, matalampaan korkoon, kun ollaan tultu alamäkeen, jos olisi ollut pitkäjä, pitkiä korkoja pitkiä lainoja, niin se korko olisi ollut korkeampi ja se olisi ollut kiinteämpi ja sitä, sitä hyötyä ei olisi päässyt nauttimaan. Just näin. Mutta nyt sitten, jos eletään sellaisessa ajassa, jossa tuli vielä konkreettisesti tällainen laina, joka oli 10 vuotinen ja, ja, korko oli miinus 0,4, eli sulle maksetaan siitä, että sä otat lainaa, niin kai nyt jossain olisi kellojen pitänyt soida. Niin ja just kun kyse ei ole Toki se meni aivan äärimillään, koronakriisiin koronakriisin jälkeen 2021, kun ne oikeasti niin Suomessa ei tosiaan sitä todella pitkiä lainoja negatiivisella korolla. Mutta kun se poikkeusaika alkoi jo silloin oikeastaan finanssikriisistä, kun siitä lähtien keskuspankit ovat elvyttäneet markkinoilla, EKP käynnisti sitten osto-ohjelmansa muistaakseni 2014 niin se eurokriisin jälkeen ja alkoi ostaa markkinoilta yhä enemmän ja enemmän niitä papereita pois. Ja niin kuin, että se markkinatilanne muuttui vaan ihan täysin niin kuin surrealistiseksi. Ja melkein kaikki toimijat markkinoilla, jotka pystyivät reagoimaan siihen muutokseen, niin ne muutti niitä ja ne muutti toimintaansa. Mutta Suomen valtio edelleen ruksutti, niin, kuin, niin kauan kuin se homma näytti toimivan, niin edelleen ruksutettiin sillä samalla strategialla, mm -hmm. riippumatta siitä, mitä markkinoilla tapahtui. Niin, en mä tiedä, se, mä en ole varma, mä niin kuin mä alussa sanoin, mä oon, tota, lukenut politiikkaa ja tälleen, niin kuin, mm. ö, työn kautta vasta niin kuin päässyt markkinoiden pulssille kunnalla Ei, mulla ehdottaa niin kuin parempaa strategiaa tästä suoraan, mutta niin kuin mm. mun mielestä on aika fiksutkin ihmiset on tässä viime viikkoina mulle kertonut, että, että on, tässä on niin kuin, Aika erikoista, että Suomen valtio ei muuttanut tätä kuin tässä, vi ei vaan viime vuosina, vaan viimeisen kymmenen vuoden. Onko tämä strategia joku semmoinen kivitauluun hakattu dokumentti, minkä Jumala antoi Jeesukselle jollain isolla vuorella, joka, joka säilytetään siellä valtionkonttorin ja valtiovaraministeriön tota, alaaulassa semmoisessa vitriinissä, että siihen kukaan ei pääse koskemaan ei missään markkinatilanteessa. Korot saa mennä vaikka kuinka monta prosenttia negatiiviseksi, niin tähän ei kosketa, vaikka kaikki ulkopuolella muuttuu, mutta täällä meidän kivitaulussa si, on valtion niin se pysyy ja kukkuu niin kuin si, siltä se vähän tuntuu. Ja siis sit, kun mä nyt jutel, juttelin esimerkiksi jutussa, haastattelin tota virkamiestä, niin hän... Nimettömästi vai? Puhun ei, vai? ei, hän oli Kariniemi, eli rahoitusmarkkinaosastolta. En nyt <tos> <tos> Ei mennä sen tarkemmin hänen titteliinsä. Mä en muista sitä, mm. mutta eri, anyways, hän oli osassa asiansa oikein hyvin. Totta kai. Ja VMS on fiksua porukkaa. Hän korosti sitä, että tässä vuosien varrella on ollut työryhmiä, jotka on vähän niin kuin katsonut, että tämä, onko tämä strategia ajan tasalla ja näin. Ja sitten työryhmät on päätynyt, että tämä on ihan fine tämä. Ja se on tosiaan, mä se kahlasin semmoista monikymmen työryhmäraportit useamman läpi, jossa oli ihan niin kuin valtakunnan huipulta asiantuntijoita. Niin joo, he siellä, mitä siitä raportista voi lukea, niin on siellä raporteissa niin todetaan, että tämmöinen velanhallintastrategia Suomella on ja että korkosidonnaisuus nyt on tämmöinen ja kaikilla muilla mailla ei ehkä ole tämmöistä. Ja sitten vaan todetaan, että, no, se on tuonut tuottoa ja tämä on ihan jees. Mm. Eikä sillä yhtään pohdita, että mitä tässä ympärillä on tapahtunut. Toimiiko tämä tässä ma maailman. Eli se, se kritiikki niin menee nyt siihen oikeasti sinne työryhmään, että niin kuin ollaan vedetty niin kuin laput silmillä, syöty niitä kampaviinereitä, kaksin käsiin juotu kahvia ja todettu vaan, että, joo, että, että helpompaa olla teha, te, tekemättä mitään niin kuin muutoksia tähän kuvioon, kun tämä on toiminut tähänkin mennessä. Niin ja mä, mä, sanotaan, mä ehkä enemmän sitä kysymyksiä, että olisiko ne työryhmät voinut tehdä paremmin. Jos te haluatte esittää kritiikkiä, niin esittäkää vaan, mutta okay. niin kuin, hmm. mä oon vähän tässä vaan niin kuin kysymysmerkkinä, että miten tämä nyt meni näin. Ja nyt kun me myöskin mielellään ruoskittaa itsemme, niin tässä on hyvä todeta se, että, että siis, niin yleensä, kun näistä tällaisista jutuista kirjoitetaan, että joku on tehnyt jotain dorkaa, niin se on niin kuin, sellaisella jälkiviisauden niin kuin Suomalla e, tota, varmuudella niin voi sitten on hyvä paukutella, että tota, et, et, tällainen niin, kuin niin sanottu jälkitreidaus eli se, että jälkeenpäin todetaan, että katso, että olisi kannattanut ostaa Nokia 95 ja olisi kannattanut myydä 2000 tammikuussa, niin tällainen viisaus ei ole minkään arvosta viisausta lähtökohtaisesti, mutta nythän on kyse siitä, että, että tota, markkinoilla kun korko oli negatiivinen, niin amerikkalaisista asuntovelallisista lähtien, niin kaikki kynnelle kykenevät ovat vaihtaneet niin kuin lainansa niin kuin mahdollisimman pitkäjänteisiksi, pitkäaikaisiksi kiinteäkorkoisiksi lapoiksi. Ei pelkästään amerikkalaiset asuntosijoittajat ää, tai asu, as, asuntolainalliset, vaan myöskin am, varsinkin amerikkalaiset yritykset on tehnyt sitä. Niin kuin Aivan jäätävissä määrin. Ja sitten toisaalta joku talousasiantuntija, viisastelija jossain, joka on myös puhu podissa, niin, niin tota, hänkin yritti paukuttaa siitä, että meidän kannattaisi nyt ottaa se 100 miljardin laina, kun korko on negatiivinen. Siis... Että et, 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 tota, et oikeasti, että pyyhitään tämä pöytä näistä muuttuvakorkoisista lainoista. Ja ja itse asiassa Itävalta tekikin näin. ne otti sadan vuoden mittaisia, tai laski liikkeelle sadan vuoden mittaisia lainoja ö, käytännössä, oliko se niinku alle prosentin ö, muistaakseni, alle prosentin korolla. Mä en tiedä, mitä se silloin liikkeelle laskus oli, mutta joo, tuossa 2021 vuosina se, sen joo. bondi, kun se liikkui markkinoilla, niin se oli niinku puolessa salimmillaan. prosentissa alimmillaan. Joo. Siis aivan, se on ehkä kaikista äärimmäisiä esimerkkejä, miten mitä tuossa markkinoilla niin, tapahtui. Mutta, viime se, mutta se, mun, mun, viesti ja pointti oli vaan se, että tämä ei, ollut, ei ollut niin, etteikö ihmiset olisi palon ympärillä ymmärtänyt, että okei, nyt on tuhannen taalan paikka. Yes, ja tota, itse asiassa melkein ainut paikka, missä meitä on juttu, että tämä on täällä Suomessa. Et sekä asuntosiottajat asuntosijoittajat ei juurikaan lukinut näitä kiinteiksi omia asuntolainoja Suomessa. Vaikka Rahapodissakin jauhettiin tästä niin kuin Viimeiset neljä-viisi vuotta, mitä yes. se nyt oli. Ja niin kuin näkyy, niin myöskään valtio ei sitten tähän tota tilaisuuteen tarttunut. Et, et, jos vertaa vielä Suomen valtio muihin Euroopan Itävalta tosiaan se satavuotinen bondi on se äärimmäisen yksittäinen esimerkki, mutta kun katsoo tuolta tilastoja komission sivuilta, niin Suomi on aivan äärimmäinen tässä omassa strategiassaan. Et muut maat ei ole lukinut, tai on lukinut ne korkokustannukset paljon pidemmälle kuin Suomi, että Suomi pelaa aika yksin siinä lyhyessä päädyssä. Ja myöskin kun ajattu, että mitä viime vuosina, vuoden 2015, eli siitä, siitä, lähtien kun EKP alkoi elvyttää nykypäivään asti, niin muut maat on liikkuneet sinne pidempää päätyä kohti mm. koroissa ja Suomi on pysynyt siellä lyhyesti. Suomi, Suomi on pelannut ihan omaa peliä eikä ole niin kuin kattonutkaan mitä muut tekee. Ja, ja, ja se on niin kuin sinänsä vielä, myöskin tämä asia. Niin, niin ei siinä mitään, jos tekee muulla tavoin kuin kaikki muut. Mutta silloin se perustelut pitäisi olla aika timanttisia ja niin kuin kirkkaita että minkä takia päädytään tekemään eri tavalla kuin kaikki muut. Et jos jos niinku vaan unohdetaan se, että ylipäätänsä on sellainen lainamarkkina, että et se sulle maksetaan siitä hyvästä, että sä otat lainaa, joka siis kuulostaa, siis jos minulla olisi ollut sellainen tilanne jossain vaiheessa, ei valitettavasti ihan ollut, mutta mut lähellä oltiin, mut, mut että, niin, niin totta kai sitähän ottaisiin niinku miljoona triljoonaa, siis jos ei muuta ja, ja tota, lainaa ja laittaa sen vaikka mihin, <laughs> vaikka kiinteisiin omaisuuseriin ja, ja mm -hmm. tota, sadaksi vuodeksi ja, ja näin. Et, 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 what the fuck? Et, niinku, tämähän on niinku, jonkun jonkunasteinen no-braineri. Niinku, tämä on niinku, se yksi juttu, mutta mut jos vaikka se tilanne ei olisi ollut tämä, vaan, vaan olisi ollut joku normaalimpi ja sitten katsotaan, että koko muu maailma tekee jotain ja me tehdään jotenkin muulla tavoin niin kyllähän ne perustelut pitää olla niinku poikkeuksellisia, kuvittelisia. Mä, mulla on oma teoria tähän. Nytkö se jo Joo, tulee? Tarja Halonen, hän oli presidenttinä silloin, kun tämä <hysy> valtion velanhoitostrategia tehtiin. Hän piti jonkun puheen virkamiehille sieltä, näin johdan naisia. Sitten se on siellä valtiokonttorissa, valtiovarainministeriössä, porukka, hän johdan naisia? Hän haluaa nyt johdan naisia. Ei vitsi, nyt on oikeasti pakko ottaa jostain johdannaisia. Ja tota, no mitä meillä on? meillä no me on valtionvelka, no sitä vasta otetaan johdannaisia. Ja sitten sä possa lähti etenemään siitä eteenpäin. Sitten kun tuli tämä jyrkkä korkojen niin ei tehty kunnon analyysiä siitä, että okei, nyt meillä kävi itse asiassa tjäkä. Nämä markkinaolosuhteet oli se, mitkä vei ne korot tonttiin. Suomi hyötyi siitä, huh, meillä kävi hyvä munkki se olisi ollut sellainen katkopiste, että niin oikein miettiä, että, tuota, että, nyt kävi tällä tavalla, tultiin alaspäin. Miten, onko tämä normaali tilanne? Mikä Et on normaali? Euroopan keskuspankki elvyttää niin. määrällisen elvytyksen kautta, niin. ajaa korot alas. Yes. Me ollaan nähty, Olli Rehn pyörii tuolla kadulla. Näyttääkö hän kaverilta, joka elvyttää maailman tappia, vai onko tämä niin väliaikaista sitten? Et mikä on meidän niin kuin taktiikka tästä eteenpäin? Ne sitä ei tehty tässä. Mutta toisaalta siinä myös saattoi olla sekin, koska oltiin niin tiukasti tässä johdannaispossassa jo kiinni, jos, et, jos sä teet johdannaispossia Lontoon isojen poikien kanssa, se tarkoittaa sitä, että sut kutsutaan niinku formulakisoihin, Monakoon, hiihtämään, shamoniiksiin, päästään isojen poikien pöytään. Ja isot pojat sanoo sitten, että älkää nyt miettikö jotain kiinteet korkoot ja sä negatiivisella korolla sitten, että meiltä menee bisnesalta. Emme voida myydä johdannaisia teille enää siinä vaiheessa sitten, jos te tämmöisen menette tekemään. Niin voiko olla nyt se, että virkamiehet halus pysyä siellä isojen poikien pöydässä? ja pitää kiittää strategiasta. No joo, vähän johdatteleva kysymys Mulla, ei ole mitään, mikä niinku puhuisi puolestaan vastaan, toi on ihan ikään kuin, Mutta voihan tätä halutessaan tämmöisiä saada tämmöisen tätä avoimesti ole kerrottu missään sivulla. Sä joutunut tonkimaan ja tonkimaan tätä tietoa, strategiaa, memoja, muistioita, näitä selvitysryhmän palaveri, pullalaskuja, ties mitä kaikkea, mitä tähän niinku asiaan liittyy, niin eihän tää oo miten tämä ole kovin tämmöistä transparenttia, mitä tämä mitä tämä on hoidettu täällä valtionhallinnossa. Tiesikö kukaan tämmöisestä velanhallintastrategiasta ennen, kuin ylipäätänsä tämä koko homma tuli silmille, että tota, nyt nämä korkokustannukset lähtee tota, kiipeä niin, on sitten nyt vuosien varrella joitain juttuja ollut, mutta tosiaan ne on ollut tosi ylätasolla, että, että ei ole, se ei ole ehkä lukijalla ainakaan kovin konkreettisesti käynyt ilmi, että mitä, Seurauksia, mitä, mitä tämä tarkoittaa Suomen riskipositioon. Ehkä tässä vielä itse asiassa yksi pointti tuosta, kun ollaan nyt tätä ruodittu tätä velanhallintastrategiaa, niin tosiaan se perusteluhan on, sä sait siis sen tavallaan jo kerroin, että se voi vääntää vielä rautaisesti, että se aika yksiselitteisesti siellä valtion papereissa, sanotaan, että sen tavoitteena ovat kustannussäästöt ja valtio hyväksyy, että tämä nostaa vähän niin riskitasoa, koska on luonnollisesti vähän enemmän riski olla siellä lyhyessä mm. päädyssä, kun luki tänne 10 tai 80 vuodeksi ne kustannukset. Mm. Mutta ennustettavuus se on ihan täysin nolla tämmöisellä strategialla. No joo, mutta niin, siis, mut, mut, mut siis, kyllä mun täytyy sanoa, että kyllä mun mielestä se on niin helposti ymmärrettävä, jos korkokäppyrä on niin nouseva, niin jos jollain tavalla pysty pitkäaikaista lainaa ja maksaa siitä niin kuin lyhytaikaisia korkoja, niin, niin tota, kyllä siinä, siis tältä mm. osin tämä on ihan ok. Mä, mä laittaisin sen fokuksen siihen hetkeen, niihin vuosiin, siinä 19, ko 21, paikkeille, missä niin kuin, missä tota EKP vielä elvytti vähän punaisena, korot oli niin kuin miinusmerkkisiä, et, et siinä vaiheessa, kun eletään niin poikkeuksellisia niin hetkiä, samalla kun naapurimaat ottaa niin pitkäaikaista kiinteä lainaa ja lukitsee nämä niin mahdollisuudet itselleen, niin siinä kohtaa tämä työryhmä, joka on miettinyt tätä strategiaa, niin se työryhmä pitäisi kyllä laittaa. Niin mä haluaisin kuulla nämä perustelut siltä työryhmältä, koska tämä vaikuttaa kyllä niin summelta logikalta, että ei, niin kun, ei ole niin mitään rajaa. Ja, ja, nyt sitten, jos, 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 siirrytään siihen, aiheeseen, siihen asiaan, että niin kuin koronvaihtosopimuksista, että kun Suomen valtio on vaihtanut kiinteä koron niin vaihtovakorkoiseksi, niin, niin tota, sehän on sellaista, että siinä on niin kaksi osapuolta, että on Suomen valtio ja sitten on se vastapuoli. Sitten sovitaan, että hei, että mä maksan sulle kiinteitä korkoa äh, tota, korkoja ja mä maksan sulle muuttuva korko. Niin, just näin, siis se on, on hyvin yksinkertainen lopulta, että se ei ole joo. mitään, vaikka johdan näistä kuulostaa Et Jos lääkä. mulla on ensin kiinteä korko, niin, niin tota, ja sitten mä haluan vaihtaa se muuttuva niin se tarkoittaa sitä, että mä, mä annan ne, niin kun, mä, sitoudun maksamaan muuttuva korkosta lainaa, ja se toinen sit on niin sitoutuu maksaa korkosta lainaa. Ja sitten katsotaan netto näistä kahdesta sitten, että... Et... Et miten tämä menee. Mm. Ja, ja, sitten jos... Tyypillisesti positio alkaa sun osalta menee huonompaan suuntaan, Eli kun sulla on niin kuin paljon tällaisia sopimuksia ja se näyttää siltä, että okei, nämä tulee sulle yhä kalliimmaksi, niin, sä niin kuin sillä tavalla, että suojataan sitä, joka on tienaamassa tästä kuviosta, tästä sopimuksesta jotain, niin sä joudut laittamaan niin vakuudeksi rahaa jollekin tilille, jollo, josta sä et saa itse nostettua niitä rahoja pois, vaan sä joudut niin tallettaa sinne rahaa. Tai instrumentteja. Tai instrumentteja, rahan kaltaisia instrumentteja tyypillisesti jotta se vastapuoli on silloin turvallinen olo siitä, että nyt, nyt kun mä alan tekee triljoonia tässä näin, niin mä oikeasti saan nämä rahat. Yes. Ja se vakuuden summa tällä hetkellä on 7 miljardia. Yes, eli niin, Se vakuuden summa on noin 7 miljardia ja se on käytännössä sama, sama luku kuin, että mitä niiden johdannaisten markkina-arvo on tappiolla, siis Suomen kannalta. Niin, eli Suomen valtio on joutunut laittaa 7 miljardia, mä en tiedä mistä ne rahat on revitty, mutta siis niin kuin vakuudeksi tämän, näiden johdonnaispositioiden ää, ää, takia. Yes. Ja, ja tota, se on niin kuin aika mielenkiintoinen, koska se on ihan hillitön summa rahaa, 7 miljardia tietysti. Siis, ää... No yksi Uniper-Kupro. Niin, just näin. No, niin sitä ei nyt, sit, sit, tästä mä nyt sitten jonkun verran vääntänyt Suomen virkamiesten kanssa ja ihan oikein, että väännettiin, koska se on niin kuin monimutkainen, tässä kohtaa on vähän monimutkainen asia. Nehän ei ole niin kuin varmoja tappioita. No ei. Et se on nyt Mutta tämän hetken se on paras markkinatilanteen valossa siellä on seitsemän miljardin tappiot päällä. Yes. Ja tota, se, että tosiaan se 7 miljardia, mistä ne rahat sinne vakuuksiin on otettu, no, käytännössä Suomi on ottanut lainaa laittaakseen ne rahat sinne tilille. Okei. Okay. se on niinku, siitä ei varsinaisesti tule niinku korkokustannuksia, koska Suomi saa niille vakuuksilla sit niinku talletukselle saa korkoa. Mm. Et se on aika 50-50. jos niinku, ne näin. kuittaa toisensa se velanotto. Eli nää... vakuudesta ei synny korkokustannuksia. Niin, exactly. Mutta onhan se nyt aika hurja operaatio, että niinku, mitäköhän tuossa vuoden 2021 lopussa oli mun käsittääkseni se johdan vielä aika sillä hallussa. Ja yhden vuoden aikana se oli noussut yli 6 miljardia sitten vuoden 2022 loppuun mennessä, kun korot nousi niin äkkiin. Niin Suomi joutuu ottaa 6 miljardia lainaa vaan sen, niinku, ihan vaan operaationa, että oikeasti ne, se lainanot, lainan, tarve kasvaa ihan räjähtäen silloin, kun korot mm. nousee näin nopeasti. Niin kyllä se niin virkamieskin tähän, kohta, tähän pointtiin totesi, että se on niinku, Tälle kassan hallinnalle ja semmoinen operaatio, että, onkohan, että pitää miettiä, onko tässä tulevaisuus järkeä. Mm. Vaikka muuten tota VM-virkamies ei niinku piti tätä nykyistä strategiaa edelleen perusteltuna, niin sit hän niinku tässä kohtaa myönsi, että katsotaan, onko tässä järkeä. Mut kun olet keskustellut monen ihmisen kanssa siellä valtiovarainministeriössä, valtiokonttorissa, onko kukaan edes nostanut kättä pystyyn virhemerkiksi, että, tota, että me mokattiin? Et nyt on niinku 7 miljardin realisoimattomat tappiot jo taulussa. Mm. Et, et me mokattiin. Tämä on niinku ihan klassista, että kukaan ei ota sitä syytä itsensä. Että vai ottiko? Niin. Vai ottiko? Siis, no ei, en mä kyllä muista kysynään ikään. Niinku, no, kuitenkin ihmiset, eihän se ole lopulta niin, niin banaalilta, kun se kuulostaa, niin eihän tuommoinen niinku, vuonna 2005 tehty strategia, kun sitä on vaan päätetty jatkaa ja kaikki istuu käsiensä päällä ja jatkaa sitä samaa hommaa, niin en mä tiedä, voiko sitä oikeastaan laittaa kenenkään yksittäisen ihmisen piikkiin. Sehän tässä niinku, mm. julkisen rahan hoitamisessa onkin ongelma. Onko tämä että... joku kolho sitä Suomen valtiotalous? <hysy> että täällä kukaan vastuus yhtään mistään vai? <hysy> <hysy> niin, no me, vaikka no, näin. Mutta <hysy> sanotaan näin, että niinku, ni, toistan sen nyt vielä varmuuden vuoksi, että et, et, niinku, et, et lähtökohtaisesti tämä strategian niinku, ajatus siitä, että käytetään lyhyen koron päitä, joka on matalammalla kuin pitkien no. lainojen korot, niin se on ihan fine. Se on tuottanut hehtaarilukemalta yhdeksän miljardia tässä vuodesta 2005 johonkin asti. Niin, siihen asti käytännössä, kun tämä korkojen nousu alkoi näkymään. Joo, eli siinä mielessä niin nyt jos on seitsemän miljardia realisoimattomat tappiot, niin ollaan vielä niin kuin, kaksi miljardia plussalla niin kuin kokonaisuutena. Yes. Mut, mut, mutta että, ja, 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 sekin on niin kuin ihan fine, että suhteutetaan näitä asioita, mutta mut, mut, mut kyllä mä niin edelleen peräänkuluttaisin sitä, että eikö oikeasti maalaisjärjellä ole niin kuin yhtään mitään sijaa niin kuin valtionhallinnossa. Et, että tota, jos sulle nyt jumalauta maksetaan rahaa siitä, että sä otat lainaa, niin miten helvetissä sä menet vaihtamaan tällaisen täydellisen sopimuksen joksikin muuksi, joka, sa joka saattaa johtaa siihen, että se joudut alkaa maksaa siitä lainasta. Ja, ja, tota, ja, ja sitten on totta, totta, totta kai epäonnista on ollut, että on tullut historiallinen korkonousu, mutta kun tässä on riskien hallinta on vähän niin kuin siis tätä niin niin, niin hommaa, niin mitä niin kuin, näitä pitäisi hoitaa. Mä oon jutellut monien aika fiksujen, korko, semmoisten tyyppien, jotka oikeasti tuntee korkomarkkinat. Niin ei pelkästään me, vaan oikeasti ihan järkevää. Niin, <laughs> <laughs> muun muassa haastatteli Aalto-yliopiston työelämäproffaa Antti Suhasta, joka on tehnyt sillä parikymmentä vuotta johdannaisten kanssa duunia. Jaa. Niin se just sanoi, että ei se ole niinku mitään, ei, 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 hän eikä juuri kukaan asiantuntija sitä mieltä, että haluaisi, että valtio alkaa spekuloimaan. Ei. Eikä myöskään, että aletaan niin vääntää ratista aivan äkkiä ja tehdä mm. jotain dramaattisia muutoksia yhtäkkiä. Mutta ihan vaan olisi niinku vähän nostanut jalkaa kaasulta tuossa tota, niinku viimeisen viiden vuoden aikana. Vaikka mm. ja niinku käynyt kunnolla sen keskustelun vaikkapa ihan julkisuudessa siitä, että tota, pitäisikö tälle velahallintastarjoajat tehdä edes jotain vähän niin mm. Ja, ja tämä ei ole niin mun ajatuksia, vaan mä tässä toistan itseäni viisaampia. Joo. Sitten itseäni viisaamat on myös maininnut niin sen riskienhallinnan pointin, että kun silloin 21 vuoden lopussa, ja 20 ja 2021 oli korot siellä miinuksella pitkissä, niin sitten voi miettiä sen todennäköisyyden, että onko siitä, jos miettii, että että korko, korkoliike kolme prosenttia suuntaansa. Onko se todennäköisempää, että korot liikkuu siitä miinus kolme prosenttia mm. Vai plus kolme prosenttia? Mm. Ja tuossa suljettu kaikki johdannaiset kertaheitolla siinä tilanteessa. No, ei, mä vaan mietin, että, että niinku, ihan vaan semmoinen riskialentä, että ottiko kukaan huomioon, että kun valtio lähtee vaan siitä, että me ei tiedä, mihin markkinat menee ja, ja päivän hinta on suurin viisaus, niin sitten jos vaan olisit tuommoisen kysymyksen heittänyt, olisi ollut mielenkiintoista kuulla vaan siinä silloin 21 lopussa, että kumpaina piti todennäköisempänä. Niin, ja tässä päästään taas tähän niinku huomioon siitä, että jälkitreidassa niin ja jälkiviisaassa ei, se ei ole minkään arvosta, mutta tuossa ajassa, ajan kuvassa, ajan hetkessä, niin koko maailma otti pitkä, pitkä, pitkiä kiinteäkorkoisia lainoja. Siis koko helevata maailma teki sitä amerikkalaisista punaniskoista lähtien amerikkalaisiin yrityksiin, eurooppalaisiin valtioihin ja jopa rahapodissa jauhettiin vuonna 2019, että nyt ottakaa kiinteätä lainaa, asuntolainaa, että ei tämä tästä niin kuin enää hirveästi niin kuin laske. The downside niin downside on olematon, upside on niin kuin ääretön, mm. ääretön. Et, Ääretön. Sitä vaan, että jos on joku tällainen porukka, joka istuu ja miettii sitä, että pitäisikö tätä vanhaa strategiaa, joka tähän asti toiminut, niin onko tässä jotain asymmetrisiä riskejä johonkin suuntaan niin olisi pitänyt kellot soida jo niin kuin 2019 ja sitten viimeistään siinä vaiheessa, kun joku maksaa sulle siitä, että sä otat rahaa markkinoilta, eikö niin? Ja tämä on nyt, tähän, tähän, asiaan kohdistetaan täällä nyt, niin kuin, tai minä nyt ainakin kohdistan tämän kritiikin, että et, on se vähän ikävää, että jos, jos, jos niin valtionhallinnassa ei ole valot päällä, ja, ja, niin ja, joku niin kuin, ratin itse asiassa jotkut on kysynyt minulta että, miksi miksei niin poliitikkoja haastata tästä asiasta, mutta itse asiassa tästä Eihän voi olla montaa asioita. mieltä, mutta niin kuin, niin kuin näin ei tarvi olla ihan hirveän kartalla näin teknisestä asiasta, ei. vaan se olisi niin kuin, se on asiantuntijoiden tehtävä no, hoitaa. on tohtoreita sen. siellä tota, valtiokonttorissa plus valtiovarainministeriössä. Mä pistäisin jollain tavalla niin kuin, siellä päättävissä asemissa tänä 19 viiva sanotaan niin tämä hetki, ihmiset ole, niin tota, että tästä ei nyt vaan niin pääse olakohottamaan yli. Jos nyt suhteuttaa tämä elvytyspaketti, Suomi otti 4 miljardia dunkkuun siinä. Sitten tuli Uniper. Oli 6, siis 6 miljardia. jotain. No, jota, – 6 miljardia, niin, siitä niin 6 Joo. miljardia. Ja sitten jos nyt tässä on 7 miljardia, tämä pesee oikeastaan niin kuin nämä molemmat tässä. Tämä on ollut rankka viisivuotiskausi nyt tota, tai ei edes kolme kolmevuotiskausi tuota, mm. Suomelle tähän mennessä tämä. Ja en mä tiedä, onko tämä niinku loppulasku tai seitsemä, vai onko se vaikka tuplantuksen se 14. Et missä vaiheessa se eduskunnassa ruvetaan keskustelemaan tästä, että et, et kuka pistetään nyt maksumieheksi? Kenen nimi siirretään historian lehdille? Eli hänen alaisuudessaan Suomi teki seitsemän miljardia dunkkuun nyt näissä tiedätkö, johdannaisissa. Tämä on niin ihan klassinen juttu. Jossain pankissa on joku rogue traderi ollut, joka on niin tehnyt vähän omaan laskuunsa johdannaisilla mm. isoja tuffeja. Niin täältä nyt joku suomalainen, on se nyt valtiokonttorista, valtiovarainministeristä tai joku poliitikko, Sen mm. se nostetaan nyt sinne oikeasti kepinnokkaan ja nimi sinne, että oikeasti, että tota, Elvytyspaketti, en mä tiedä, Sanna Marinille, Uniperit, kenelle se sitten laitetaan, ja joku tulee ottamaan tämän 7 miljardin tuffetyt näistä tota, Näistä Suomen johdannaisista ja, ja nyt kun oikeasti ruvetaan penkosta kasaan, mä en mitä vielä sieltä löytyy lisää sitten. Tässä niin kuin objektiivisuus varmaan sultakin karisee pikkuhiljaa, kun näitä katsoo, kun sä, tota, sydän rupeaa hakka 200 ja tota, oikeasti rupeaa miettimään itse, että, niin kuin, että miksi täällä meidän Suomessa tapahtuu tämmöisiä asioita. No joo, siis on mun tästäkin aiheesta toki oma mielipide, mikä robotti on, mutta toki tässä pitää toimittaa, jos vähän joutuu niin Vetään vetää jarrua ja, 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 ainakin pyrkiä siihen objektiivisuuteen. Niin siinä Joudutko sinä duunipäivän jälkeen, kun olet tätä, lähteä aina sitten salilla hakka tota, siellä. Säkkiä. säkkiä siellä, tota, että tota, saa vähän purettu aggressiivi, niin, to, Joo, kalja, kalja auttaa. <laughs> perjantai ainakin, jos ei nyt joka ilta. Joo, no mutta siis niinku, ja mä, olisin ehkä, sitä mieltä, että, että, tota, että, vähän samalla laidalla kuin sinä, että ei, niinku, ei ole politikoiden asia, siis se herra varjanko, jos, jos se menisi niinku siihen, että politikoiden pitäisi tai saisi ottaa kantaa siihen, että mitä niinku virka, niinku laittaa virkamiehiä vastuuseen asioista, koska, koska tota, sillähän ei sitten loppua näy. Et silloinhan tehdään jälkitreidasta maan niinku hamaa maa tulevaisuuteen ja, ja se on niin pelkää sutta ja sekundaa sitten se kaikki tekeminen niin valtiohallinnossa sen jälkeen. Ja ei vähiten siksi, että poliitikot ei ole kaikkien alajoin ammattilaisia, että, että, että ne osaaminen pitää löytyä niin kuin valtionhallinnon sisältä. Mm. Mutta mut kyllä ehkä kuitenkin sitten sillä tavalla, että, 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 että ei yritetä peitellä tätä asiaa. Ja, ja niin rehellisesti sanotaan, että okei, että Tämä ei nyt toiminutkaan, tämä kuvio. Me oikeasti tehtiin vähän tyhmästi, ja nämä tyypit lähtevät. Niin, et, ei, et, et, et ei, siis, niin eihän se voi olla nyt niin, että ne, jotka mokas, niin kuin, saa selitellä tämän asian parhain päin ja olla siellä 20 vuotta lisää duunissa niin kuin, repimässä niin kuin, ihan kohtuullisia fyrkkoja ja elvistellä sillä, että niillä on helvetin isot possat ja käydä monakassa niin katselemassa formulaa. Se on immuniteetti, tietysti, että sä saat tehdä mitä vaan. Ja ei tule mitään penaltia. Et, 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 siis mun pointti ei ole se, että tässä täytyy, että se pääasia on se, että nyt rankaistaan jotakuta, vaan se pointti on enemmänkin se, että, että niin kun tehdään selväksi, että tämä ei ole hyväksyttävää, tällaiset mokat, mun mielestä. Niin, niin sa, no, sa, sa, se, ja siis edellä, niin kuin lähinnä kysymysmerkkinä, että siis meniköhän tämä oikein, ja sit, jos mä tulkitsen teitä oikein, niin teidän tapahtui tapahtuu ihan hirveä moka. Hirveä Eikä? moka, Kyllä. Yes. Mm. Mm. Joo, ei mennyt ihan putkeen, ei. Niin, mutta tota, niin kuin mä vaan jotenkin yritän vaan saada kiinni tuosta, että se ei ole ikään kuin absoluuttinen totuus. Nyt, nyt, nyt tapahtui näin ja, ja kansalaiset toivottavasti pystyvät ainakin tämän lähetyksen perusteella tekemään omat johtopäätökset, mitä mieltä he ovat asiasta tai vähentää sitä. Mutta, Mutta siis niin. Kyllähän siellä niin. koneistossakin on vähän niin kuin hassu, että katso, että kaverit, siellä on aika paljon jengiä duonissa. Sitten opitaan, että okei, joku mokasi ihan helvetisti. Sitten katsotaan, että okei, no se saa istua siellä niin kuin eläkepäiviin asti. Niin se signaaliarvo on ihan, ihan niin kuin täyttä myrkkyä. Me ollaan tässä niin kuin edellisessä mm. jaksossa puhuttu siitä, että kannustimet pitää olla kohdallaan. Olko, molempiin suuntiin. Molempiin suuntiin. Eli jos kannustimet, koneisto voitaisiin tehostaa vain ja ainoastaan sillä tavalla, että kannustimet on kohdallaan. Jos, jos joku porukka saa jonkun niin kuin, tekemisen paremmaksi, vähemmällä, niin ottakaa siitä ensimmäisen vuoden säästöt bonarena itselleen. Hyvä juttu, signaaliarvo. No nyt sitten, jos joku tekee niin 7 miljardin euron niin kuin kuprun, koko muu maailma, siis sekin vielä, että kaikki ei ollut samalla laidalla, vaan koko muu maailma oli eri mieltä, niin kyllähän siinä nyt jonkun pitää joutua jollain tasolla niin kuin no to, toivotaan, että tuota, tästä seuraa vielä vähän laajempaa keskustelua ja kenties joku lapainen nousee pystyy. Tai sitten ehkä jostain virkakoneisten syörästä tulee vielä parempia argumentteja kuin mitä ollaan toistaiseksi kuultu, että miksi mm. tässä on no, okei, okay, siis totta mitä, kai. mitä, mitä, tota sä journalistina, mitä sä haluaisit tässä seuraavaksi nyt tapahtus? Että tyytyväinen siihen, että tässä tulee niinku luetun juttu tänä vuonna, ja sitten se tota, jossain vaiheessa se vähän, niinku, niin, vähän, vähän, niinku feidantuu siitä, tota, vai onko se se, että tota, teillä päätoimittaja taputtaa se on selkä, Aleks, tässä on palkakorotus ja bonarit, hyvä homma, mutta nyt jätät tämän homman sivuun, että tämä meni jo vähän liian tunteisiin tuolla valtionhallinnossa, että keskity, tänne niin, kes, keskityt johonkin, seuraavaksi johonkin muuhun juttuun, vai, vai, tota, vai onko se se, että sä, mitä jos Sauli vielä kutsui sut linnanjuhliin, nekin on kohta tulossa sitten tänne oikein, no ei, äh, vai, vai totahan, niille? Tämä, siis tämä rahapodikutsu oli, oli niin Nyt ollaan turha vaatimattomiin sitten, että, että, että onko se se, että sun löydösten takia tämä legendaarinen valtion kirjoitetaan uusiksi ja lisätään sitten... No tota, hei, toki, mä to, toki mä toivon sitä, että meillä on valtion on paras mahdollinen, mitä niin asiantuntijat pystyy keksimään mm. ja rustaamaan paperille, mutta nyt siis se, että mä jotenkin erityisesti janoaisi impaktia niin kuin mun jutuilla, niin en mä tiedä. Mä miele mun tehtävä on kertoa mielenkiintoisia havaintoja maailmasta, ja toivottavasti lukijat pysyvät kärryillä siitä, niin kuin, että mitä tässä yhteiskunnassa tapahtuu, ja he saavat tehdä omat johtopäätökset. Ei mm. mulla ole, niin kuin, se, että mulla olisi joku ihan valtava agenda, niin en mä tiedä, suhtaudun semmoiseen asetelmaan vähän sillä. Sä oot kyllä häviävä luonnonvara. Siis meillä on ollut agenda. Meillä ei oikeastaan mitään muuta Martinin kanssa, kun me ollaan yritetty epätoivoisesti sinne Saulin juhliin päästä. Ja nyt viimeinen chanssi kolkuttaa tässä kohtaa ove sitten. Tota. Niin just joo, että et, et, Sale, hei, että jos sä kuuntelet meitä, niin, niin kovasti ollaan mielellään niin, tulossa, että, niin, sa että ennen kuin sä nyt lähdet vetämään. Niin, niin, tota. niin Sale, eikö meilläkin ollut ihan, ihan pieni osuus tässä seitsemän miljardin kuprun Tota, paljastamisessa. Niin. eikö me päästäisiin periaatteessa Aleksin vanavedessä sinne, tota, hipsitään siinä sun perässä sitä mattoa pitkin. Ja tota, niin kuin, voidaan tulla vaikka sivuovesta, kun vaan siellä bileissä, mm. eikö niin? Mä hoidetaan taas. Oh. <laughs> yes. Huh -huh. Mä en tiedä, palautuuko mä verenpaine ikinä niin kuin normaalille tämän keskustelun jälkeen. Niin. Joo, en mä tiedä. Tässä niin kuin jotenkin tuntuu, että tässä meni niin kuin takki aika lailla tyhjäksi niin laakesta, mutta tota, eh, ihmetellä lisää. Ja, ja tosiaan, eh, totta kai just näin, että jos, jos on jotain päivänvaloa kestäviä, parempia argumentteja sille, että miksi näin on päässyt käymään, niin mehän mielellään kuunnella niitä. Ja, ja, tota, ja myöskin Rapodissa ja, ja, tota, ja jos tänne joku valtiovarainministeristä tai valtionkonttorista halua tulla. Sinänsä niin toteuttaa pelkästään valtionvarainministeri strategiaa, mutta silti edelleen. Niin onhan se nyt vähän niin, että, että joku pieni sormi voisi nousta ja, ja ehkä, ehkä, koko käsikin jossain vaiheessa, kun maailma makaa sellaisessa asennossa, että kaikki muut tekee jotain ja sä itse teet jotain toista. Niin tarkoitatko nyt, että jos joku haluaa tulla tänne käsi ylös virhemerkki kertomaan, että hän, hän mokasi ja hän ottaa tämä 7 miljardia niin omaa piikkiinsä, niin tota, me otetaan Joo. se vierasta. Mun mielestä se pointti on lähinnä se, että tota, et, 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 et tässä on niin kuin viime vuosina niin kuin tehty, siis hävitty niin jäätävästi rahaa suomalaisittain kaiken näköiseen niin erinäiseen tunarointiin. Tästä olen samaa mieltä. Et, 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 tota, et, et onks, onks, mä en tiedä, onko meillä joku tällainen hyvä signalointi niin mania tai joku tällainen, että annetaan rahaa kaikille muille kuin itsellemme tai niin kuin mikä ihme tässä kuviossa on, mutta mut, mut niin meille ei ole varaa tällaiseen touhuun. Et jos me oltaisiin sikarikkaa tai täällä kaikki maailman tekeminen tapahtuisi Suomen rajojen sisällä ja, ja, ja kaik, olisi, niin meillä olisi 2000 miljardin mineraali, akkumineraali rahastoa, me peitottaisiin Norjaa ja, ja, näin, niin fine. Sitten niin kun, jos nyt halutaan tehdä tällaisia moveseja, niin fine. Mutta kun me ollaan vähän lirissä. Viimeiset 15 vuotta PKT ei ole kasvanut, kaikki on polkanut paikallaan, tuottavuus ei ole samasta syystäkään, tai siis tuottavuuden takia, kun tuottavuuskaan ei ole noussut viimeisen 15 vuoden aikana, niin, niin tässä me junnataan. se on kiihtyvässä tahdissa negatiivinen. Niin, niin tota, alkaa niin kuin huoli herätä tulevien, tulevien sukupolvien osalta, että tämä kuvio ei niin kuin pysy kasassa. Ja, ja tota, nä, nä, tällaisia mokia on pakko lopettaa, että, näiden tekeminen on pakko lopettaa. Ja kun näin, jos rahapodissakin ollaan ymmärretty asioita etukäteen, ennen kuin ne on tapahtunut, niin kuin tämä Juniper-keissi ja, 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 tota, ja tämä yhteisvelka-asia, josta me jauhettiin, ja, ja siis nyt tämäkin asia mehän ei olla mitään niin propellipäitä. Me ollaan vaan ihan tällaisia tavallisia kaduntallaajia, joilla on nyt jonkun... Ihan perustunareita. Perustunareita. Niin. niin. jos mekin nyt näitä asioita ymmärretään etukäteen, niin miten helvetissä se voi olla niin, ettei propellipäät, proffat, 15 Danin älykkäät tyypit, mensan jäsenet ymmärrä näitä juttuja. Niin siellä varmaan tohtoreiden päät kolisee niissä selvitystyöryhmiä tota, yhteen, kun ne miettii niitä, mitä ne kirjaa siellä paperilla, mutta mitä ne ei oikeasti tapahdu. Mm. Mutta hei, mä luulen, että tali tältä, tältä erää tässä. Kiitoksia, Alex. Nyt Kaikesta. Kun, niin, ki ei kiitos, että ja varmaan niin, tuomisesta. Kiitos ja, kutsusta. Ja varmaan tämä ei ollut niin, kun, oli niin sanottu ensimmäinen Osa tästä saagasta. Tästä tulee varmaan kakkosta ja kolmosta. Kunhan ja tästä tota... ei tule tällaista universaagaa, että me ei jaksettaisi puhua näistä aiheista enää, mutta ne vaan mokia syntyy mokiin perään. Niin. No mitäs kuulijat on mieltä, että onko kaikilla nyt patja täynnä seteleitä sen vahtomuovin? sijaan siellä, että onko meillä varaa tämän tyyppiseen toimintaan, mitä tässä oikeasti nyt pitäisi tehdä, Pitäisikö meidän nyt viedä ne syylliset saunan taakse vai, vai taputella selkään, että laittakaa palautetta, hashtag rahapori tai faksilla tai jotain muuta, niin katsotaan, mihin tämä vie eteenpäin. Kiitos. Yes. Kiitos, moi moi. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ette et saa sijoittamia sivaroja takaisin.